No niin, tästä se sitten lähtee. Nimittäin konetekniikan Jedi-opinnot. Mun nimi on Aki Mikkola, ja mä oon konetekniikan osaston johtaja. Jedi-opinnoista tulee varmasti mieleenpainuva kokemus teille monella eri tavalla. Ensinnäkin Jedi-opinnot, siis yliopisto-opinnot, poikkeaa todennäköisesti merkittävästi siitä, mihinkä te olette aikaisemmin tottunut esimerkiksi ammattikorkeakoulussa. Yliopistossa yhtenä tärkeänä tehtävänä on antaa teille tietynlainen mielenlaatu. Ja se mielenlaatu liittyy siihen, että riippumatta siitä, kuinka hankalasta tai kompleksisesta ongelmasta on kyse, niin te pystytte luovimaan käyttämällä erinäköisiä ongelmanpalastelutekniikoita, erinäköisiä itsenäisesti ohjattavia menetelmiä. Ja mä toivon, että te opitte sellaisen tietynlaisen mielenlaadun, mikä auttaa teitä selviämään erittäin hankalistakin teknisistä ongelmista. Ja tietysti kun on kyse mielenlaadusta, niin se osaaminen ei rajoitu pelkästään teknisiin asioihin, vaan suurin piirtein siihen, että miten elämä eletään. Mä toivon, että tästä tulee paljon hauskuutta teille, ja niin kuin te kaikki olette jo tietoisia, niin konetekniikka on tällainen yleisinsinöörin tutkinto, ja yleisinsinöörin tutkinnon suorittajille on aina sitten käyttöä eri elämänalueilla. Ja meiltä valmistuneet jedit on itse asiassa sijoittunut työelämään hyvin kirjavilla paikoilla. Ja mä uskon, että teillä useilla on jo työpaikka, ja nyt jos ei sitä vielä tällä hetkellä ole, niin semmoisia sitten löytyy tulevaisuudessa. Mä myös toivon, että vaikkakin te suoritatte nyt tutkintoa etänä, niin te koitatte jollain tavalla verkostua ja oppia tuntemaan toinen toisen. Se voisi ehkä olla esimerkiksi jonkunnäköinen WhatsApp-ryhmä tai vastaava, millä sitten pystytte jollain tavalla tutustumaan siihen, että mitä kaikkea se teidän vierusopiskelija tietää ja pystyy teitä sitten ehkä ryhmätöissä auttamaan. Me tavataan ensi viikon maanantaina, kun mä luennoin ensimmäisen kerran mun omalla kurssilla Simulation of Mechatronic Machine. Se on kurssi, joka striimataan YouTuben kautta, ja ne, ketkä hermoilee, että tarviiko fyysisesti olla paikan päällä, niin tätä kurssia voi hyvin opiskella etänä. Tärkeintä on vaan se, että seuraatte kurssin edistymistä viikoittain, siis vähintään viikoittain. Ja mieluummin ehkä päivittäin, mutta että viikoittain varmaankin riittää siihen, että kurssin saa hyvin läpäistä. Ja se kurssi on itse asiassa jo ensimmäinen tällainen ikään kuin koettelemus sille henkiselle kyvylle vastaanottaa hankalia ja kompleksisia asioita. Se on nimittäin aika matemaattispainotteinen, aika vaikeakin, teknisesti vaikea kurssi, mutta te tulette hämmästymään siitä, miten hankalia asioita pystyy oppimaan, kun on vaan tietynlainen ja hyvä motivaatio. Mä toivon, että kaikilta sitä riittää, ja toivottavasti tästä tulee paljon hauskuutta. Mut tapaa fyysisesti aina luentojen jälkeen, eli maanantaisin kello 18, ja sitten jos ette ole paikan päällä, niin mulle voi lähettää sähköpostia aki.mikkola@lut.fi. Ja jos haluatte tavata fyysisesti, niin mun toimisto löytyy Kutosvaiheen 7 kerroksesta 6728. Morjesta.